Onpa rasittavaa, että täytyy painaa nappia voidakseen nauhoittaa tiistaina, mitä toi on, tuosta punaista täplää näytössä. Ehkä pitää hankkia kamera. Mä oon ajatellut kirjoittaa kirjan. Ja kirjoittanutkin sen. Melkein. Ensin mä kirjoitin sellaisen pötkäleen, joka oli tosi nolo. Ja paska. Joo, ja se oli mun mielestä hyvä. Ja sitten mä katsoin sitä ja se oli hirveä. Se paljasti juuri ne asiat, jotka mä halusin kätkeä. Mutta ne oli tylsiä asioita. Ja kaikki muu oli teennäistä ja hirveää. Ja sitten mä vaan unohdin sen vuosiksi. Ja sitten mulla oli jonkinlainen kriisi. Ja syvä. Ja mä aloin kirjoittaa siitä samasta. Mä muokkasin sitä ja sitten siitä tuli mielenkiintoinen. Ja paska. Mut siellä oli Dimangia joukossa, joka on ihan siis ainutlaatuista vitun nerokkuutta yhä. Aivan fasinoivaa kamaa. Missään ei ole nähty sellaista. Ja siellä se on sen kaiken toisteisen paskan keskellä. Sitten siinä on niinku yritys, että se on romaania pukkas, että yritin tehdä juonen siihen ja se oli minusta hyvä ja sitten se oli sillä tavalla sellainen ihan niinku kätkeytyy syviä teemoja, jotka myös on ymmärrettävissä ja luettavissa omalla ainutlaatuisella tavallaan, koska minä olen niin ainutlaatuinen ja nero. Ja vittu se oli paska. Ja sit mä kärsin hirveästi. Ja Sitten mä huomasin, että mä en halua tehdä sellaisia, niinku sellaista raakaa työtä sen eteen, mitä se vaatii. Enkä oikein osaa. Kun mä halusin tehdä tietynlaisen mielenkiintoisen ja skäbäkää juonen, johon mä oon sit niinku kätkenyt itseni ja tuonut itseni esiin. Just semmonen esikoiskirja, joka kertoo vaan minusta, mutta oikeasti yrittää kertoa, no kyllä joo, mä kerroin nykyhetkestä, joka on apokalyptinen tulevaisuus. Mä kerroin hirvittävästä vaikeudesta rakastaa, siitä miten tämä maailma on valheellinen ja täynnä hyväksikäyttöä. Ja miten me ihmiset itse ollaan niin sen hyväksikäytön läpäisemiä. Ja miten meidän rakkaus on niin sokea ja hullu ja epätoivoinen ja kaunis.
Mutta kaiken tämän mä yritin laittaa siistiin nerokkaaseen pakettiin, joka on myyvä ja ainutlaatuinen, kuten minä. Seksikäs ja haluttava. Ja mä en ollut siinä vaiheessa elämääni seksikäs ja haluttava kenellekään, jolle olisin toivonut olevani. Enkä luultavasti ole nytkään. Ja myös tiesin sen, mutta en halunnut uskoa sitä. Joo. Näin se on. Ja maailma menee eteenpäin. Ja minun romaanini pysähtyi sivulle 254. Ja minä päätin, että sitä loppua. Ja tätä välissä olevaa työtä ja kaikkea sitä siivoamista. Ja niiden ihmisten, jotka oli niitä oikeita kirjailijoita tai mitä vittu ikinä, niiden kaikkien mielipiteitä ja neuvoja ja sitä kaikkea vittua sitä hyi helvetti ja sitä oman tekstin Päätin, että tämä loppui tähän. Ei enää ei ikinä mitään tätä ainakaan. Että kumpa pystyisin ja osaisin. Ja siihen mä olin kätkenyt mun ensirakkauden ja kirjoittanut sen sitten tällaiselle alter egolle, joka onkin vittu 50 niin kuin minä. Ja tälle toiselle, joka siis teini-ihminen ja hänkin oli siinä sitten vähän vajaa 50. Ja sellaisina henkilöinä. Ja mikään siinä ei käynyt järkeä. Ja kun mä yritin muokata siitä kompromissia, että ne ihmiset niin kuin puhuis ja käyttäytyis ikäistensä tavalla, niin siitä lähti kaikki mehu. Ja mä tein sen siksi, että mulle sanottiin, että toi nainenhan on bimbo ja miten toi mies on tollanen. Ja mä niin kuin pilasin sitä, mitä enemmän mä sitä yritin tehdä kuntoon. Enkä uskonut itteeni missään. Ja se oli hirveää, että mä tein sen työn. Enkä ollut itsenäinen. Ja sitten mä oon alkanut tehdä sellaisia sirpaleita. Ja mulla oli taas kriisi. Ja mä tein niitä sirpaleita ja mulla on nyt vissiin edelleen se kriisi. Ja jos tässä nyt jotain edes on hyvää, niin sitten mä luulen, että mulla on strategia. Niitä sirpaleita on ihan helvetisti. Mä ostin jossain vaiheessa sellaisen tietokoneen, kun se vanha oli niin kuin epäluotettava ja paska. Mä myös erosin mun puolisosta, tai siis olen muuttanut tässä. Makaan kodissani ihan yksin. Ja mulla on semmoinen strategia, että mä en anna kustannustoimittaja auttaa mua. Mulla on ne 3 ruutuvihkoa täynnä käsinkirjoitettua tekstiä ja tietokoneella jotain. Ja sit aina vaan tunkee uutta ja sille ei ole muotoa ja siinä on punainen lanka ja siinä on paskaa ja timanttia ja siinä on mitä kaikkea siinä on. Ja nyt mä ajattelin, että mä teen sen omakustanteen. Jossain vaiheessa mä päätän, että se on tämä. Enkä mä ole oikeassa enkä väärässä, onko se valmis. Enkä siitä, onko se hyvä vai huono. Toivottavasti olen oikeassa siinä, että se on hyvä, koska mä olisin sitä mieltä ja samalla sitä mieltä, että se on huono. Ja aivan varmasti on niin, että kovin moni ei sitä tajua. Ja samaan aikaan mun oma tehtävä on se, että mä oon ihan tavallinen jätkä ja sit vähän vitun erityislaatuinen samalla.
niin ne molemmat on yhtä totta. Ja kyllä vittu on monta, jotka tajuu. Ja nekin, jotka nyt ei ehkä dallaa kaiken maailman sivupolkuja ja kompastu joka ojaan ja oot tunkenut päätään kaasuuniin ja oksentanut verta ja paskaa, niin nekin voi ehkä tykätä siitä. Ehkä. En tiedä. Mutta se mun strategia on siis omakustanne. Ei siksi, että mä en välittäisi siitä, että saanko mä olla suuri taiteilija ja merkittävä. Olisi kivaa olla, tosi kivaa. Saada sellainen kustannussopimus ja sitten Otava tai Tammi tai vittu Like tai joku sanoisi, että sä saat tämmöisen erikoiskustannustoimittajan, koska sä oot kirjallisuuden Nina Hagen. Ja me halutaan, että susta tulee rikas ja kuuluisa, 5 kertaa kuuluisampi kuin Sofi Oksanen ja Klaas Uwe Kluis Nausgård yhteensä. Sä oot niin radikaali, sä oot niin raju ja sun pelkkä persoona, jota sä tässä runkkaat, niin se kiinnostaa kaikkia enemmän, kuin se on niin vallankumouksellinen ja nerokas. Sä oot niin syvätunteinen ja sä oot niin ihmeellisen selvänäköinen ja rohkea ja syvä ja hauska ja ristiriitainen ihminen. Ja tämmöinen kirjallisuutta, sä saat tehdä tämän just niin kuin sä haluat ja meiltä löytyy kaikkia tyyppejä, jotka vaan ideoi sun kanssa yhdessä tätä just sillä tavalla kuin pitää. Et koska me rikotaan tätä vitun genre ja kaikki rajaa, me keksitään uusi markkinointitapa sua varten yksin. Tää käännetään arabiaksi ja espanjaksi ja englanniksi, mutta tätä ei koskaan julkaista englanninkielisissä maissa, koska ne on poliittisesti niin kuin kansanmurhaajia, kuten tiedämme, niin sinähän et tykkää sellaisesta. Ja tämä on meidän strategia tehdä susta jotain enemmän kuin semmoinen perushuora, joka lopultakin niin kuin läpäisee jokaisen planeetan ja myös marsilaisten ja venuslaisten tajunnan, että vittu tätä sen kirjallisuuden kuuluu olla. Että tähän astihan meidän strategia on ollut se, että me vaan niin kuin pelataan varman päälle, eikä meillä ole täällä aikaisemmin ollut sellaisia ihmisiä täällä kustannusalalla, jotka niin kuin etsii tuollaista kuin sinä, koska me ei tiedetty, että tuollaista on olemassa. Ja kun sä tulit, niin me tajuttiin lopultakin, miten me itse emme ole mitään ilman sinua. Ja nyt me vaan palvellaan sinua. Ja sitten kaikki vaan rakastaa mua sen jälkeen. Niin senhän mä halusin. Mutta mä tajusin, että mä en saa sitä. Enkä... No niin. Jostain kumman syystä. Oli se sitten minä tai he, joissa on enemmän vikaa, niin mä nyt en saa sitä. Ja kun mä rupean tekemään sitä työtä, niin sit niiden kanssa, niin se ei ainakaan paranna sitä lopputulosta. Jos kohta kuka sanoo, että mikä sitä parantaa tai huonontaa, on lukija. Mutta joo, mä keksin tähän kyllä aika hyvän, että jos minulla on tämä kirja, niin auttaako se minua niin kuin murtautumaan ulos siitä vankilasta, joka minä ja mun suhde maailmaan on. Niin kustannustoimialan niin kuin yksi keskeinen periaate on se, että sitä kirjaa ja sitä kirjailijaa mielellään tarvitaan mahdollisimman vähän, että olisi hyvä, että olisi pelkkä raamattu, jota painetaan sitten, on niin kuin 25 eri värikansia ja se on niin kuin kustannustehokasta, koska se on kustannusala. Ja sitten ne aina lähetetään joka kuukausi eri värinen raamattu, A-mattu, B-mattu, C-mattu, K-mattu, Roomattu. Lähetetään aina joka kuukausi Hesarin kulttuuritoimitukseen, joka on siis niiden markkinointi, koska niillä ei, niin kuin se on kustannustehokasta. Ja sitten sen Hesarin kulttuuritoimitus julkaisee semmoisen kirjallisuusarvostelun, joka on yksi ja sama kirjallisuusarvostelu, mutta siihen aina vaan laitetaan, että nyt on kyse raamatusta, A-matusta, B-matusta tai C-matusta, joka on sisällöltään täysin sama. Että se on ajankohtainen
klassikko, joka puhuttelee, on tärkeä ja ikuinen, herättää ajatuksia, tunteita, iloa, surua, kaikkea. Siitäkin huolimatta, että siellä on tällaisia vaikeaselkoisia luetteloita, monta sivua, koskien sitä, että kuka oli kenenkin poika ja eli kuinka monta vuotta ja missä ja kuinka monta lasta se sai. Et sitä luetaan sivusta toiseen, mutta kirja on rautaa. Ja sen ymmärtää ainoastaan semmoinen syvätunteinen ihminen, joka on älykäs. Ja hyviä lukuhetkiä jouluun sekä juhannukseen eri värisissä kansissa. Niin se on se kustannusala kuitenkin, siis sen idea. Riippumatta siitä, mitä ne tuottaa ja mitkä on sen arvot ja mikä on kenellekin tärkeää. Niin nyt vittu, minä perkele, joka en voi luottaa kehenkään enkä mihinkään ja joskus en itseeni, niin valitsin itseni tässä logiikassa. Että oma kustanne ja sitten se ajatus, että jos mä siis myyn sen myös itse, niin kommentoikaapa sitä, että kun mä kuljen kadulla ja myyn sen itse, pyydänkö mä siltä hieronnan vai keittoa ja saanko mä sen 10 pimeänä ilman, että joku tappaa mut verottaja. Siis et ilman, että Petteri Orpo ottaa puolet niistä rahoista ja käyttää ne siihen mihin aina. Eli niin kuin siis ihmisten tappamiseen ja valehtelemiseen, mikä on sen päätyö, ja EK:lle, niin kuin EK:t suihin ottamiseen ja elvistelyyn. Oma hyväisyyteensä ja sen tueksi myy tai ostaa jotain Israelista. Varmaan jotain lasten pääkalloja. Onneksi tee kupeekseen. Niin, siis palestiinalaisten, joo. Palestiinalaisten pikkuenkeleiden. Tai sitten jos pitääkö mun niinku mieluummin lähimmäinen kommentoisi siinä, jos sä nyt kuitenkin vähän kiinnostaa sua jo tää kirja. Mähän siis markkinoin sitä tässä ja sitä ei ole olemassakaan. Osta. Niin kato, kun mä laitan pakun. Ja sit mä vaan pakkaan niitä sinne ja sit mä ajelen ympäri maailmaa. Ensin suomenkielisiin myyn, sit mä saan vähän rahaa, mä käännän ja sit mä menen jonnekin vitun Prahaan ja mä vaan myyn niitä. Ja mä oon vapaa. Ja sitten se Petteri Orpo ja sen adjutantti juoksee mun perässä ja lyö mua kirveellä ja takavarikoi ne kirjat ja etsii maksupäätteitä ja jotain mä talletusautomaattiin sulle jotain rahaa Sveitsiin. Että vihdoinkin tää vittu, niinku tää oravan pyörä, jossa mulla ei ole koskaan ollut pienintäkään arvoa kenenkään silmissä. Ei isin eikä äidin, eikä vittu yhdenkään työnantajan, eikä taideterapeutin, eikä ohjaajan, ei kenenkään. Että kaikki on vaan halunnut, että mä raiskaan niiden yhteiskuntatyö ja niiden oma elinkeino ja hyvinvointi alttarilla tai emotionaalisena kainalosauvana. Että nyt mä etin sitten niinku vapautta ja rakkautta. Niin onnistuisiko se ilman, että se Petteri Orpo saa mua kiinni ja se sen adjutantti ja kustannusala? Ja voisiko mä olla sellainen ihmesankari, että musta tulee semmoinen vapaa ja sit vähän niinku kultti. Vähän sellainen kuuluisa, eikä kukaan ota sitä mun kirjaa ja rupea painaa omiin nimiinsä ja myymään jossain. Niin mitä mun kuuluu tehdä, että mä saan sen niinku omiin hyppysiin sen paskan. Ja ostat sen multa sit sen, nyt kun sä jo tiedät, että se mun kirja on nerokas, kun mä kerroin sen sulle. Niin ostat sä sen kirjan multa nettikaupasta ja sit mä vaan maksan sille Petteri Orpolle tai sille vaalityönsä voittaneelle Minja Koskelalle, jonka olisi oikeasti pitänyt jo nyt kauan aikaa sitten mennä kettutyttöjen kanssa torille. Mutta kun nyt se vaan halailee Riikka Purraa siellä ja tekee vaalityötä, niin en mä halua täällä olla. Mutta voisinko mä pyörittää sitä nettikauppaa ja saada ne fyrkat ja olla vapaa? Ja sitten niinku, jotenkin, että kun se on mun, niin mä saan sitä fyrkkaa enemmän. Kun mä otin sen riskin itse ja hoidin kaiken itse.
ja tulla kuuluisaksi. Koska mä haluan fyrkkaa ja ihailua ja palkinnon siitä, että mä oon elänyt vaikean elämän. Ja ajatellut paljon ja on vitun fiksu. Niin ja tunteva ihminen, Herra Jumala. Niin onko se mahdollista? Ja sitten kaikki naiset rakastuis muhun ja sitten mä valitsisin sen ihanimman. Tai sitten sen, jonka mä nyt olisin jo valinnut, mutta se ei valitse mua. Mutta sit se näkisi, se lukisi ja se näkisi ja se olisi mun muusa. Ja sitten me mentäisiin jonnekin vaan Prahaan ja peseydyttäisiin suihkulähteessä aamukoitteessa ja sitten me ajattaisiin Välimeren rantaan sen kanssa. Mulla olisi tarpeeksi rahaa ja mä sanoisin sille, että baby, mitä sä ikinä haluat, maailma on sinun. Niin, että mä saisinkin semmoisen loppuelämän. Niin miten sä voit neuvoa mua, kun mä oon nyt rakennussiivooja ja entinen näyttelijä ja entinen taksikuski ja entinen invataksikuski ja entinen sporakuski ja nykyinen vitun tää, mikä nyt tässä kuvassa näkyy ja mitä se selittää. Onko se nettikauppa ja ostat sä sen? Kiitos.